RTX 3080 näytönohjaimien testitulokset on nyt täällä. Ja me huutasin tätä kovempaa, jos tässä huoneessa ei kaikuisi tällä hetkellä niin paljon, koska täällä ei ole vielä hirveästi äänenvaimennusmateriaalia missään. Mutta kuitenkin RTX 3000-sarjan näytönohjaamista videot on tähän mennessä mulle jäänyt vähän tekemättä muuton takia, mutta kuvitelkaa, että me on tehnyt ne ja keskitytään tällä videolla nimenomaan RTX 3080 näytönohjaimeen, koska se on nimenomaan kaikkien huulilla tällä hetkellä. Myöhemmin sitten toki tulee videot näistä kahdesta muustakin näytönohjaimista, mitkä Nvidialta on tulossa, eli odottakaa ihmeessä vaan niitäkin. Tässä on miun testikappale RTX 3080 näytönohjaimesta. Tarkimmat varmaan huomaa, että ei tässä mitään näytönohjainta ole. Valitettavasti mie en saanut testikappaletta käyttöön, joten ainut mitä me voin tarjota on kaksi kämmentä ja niiden väliin editoidun kuvan. Mutta tällä mennään. Eli tänään katsotaan nimenomaan muiden testituloksia, ei minun omia. Tärkeimmät RTX 3080 speksit näet nyt tässä ruudulla. 8704 CUDA-ydintä, 1,71 GHz boost-kellotaajuus, 10 gigatavua DDR6X-muistia ja 320-bittinen muistiväylä. Varsin mehukkaat speksit on kyseessä ja ne muuntautuu yllättävän hyvin oikeassakin maailmassa puhtaaseen suorituskykyyn, kuten kohta nähdään. 380 sisältää PCIe 4.0 liitännän, mutta se toimii vanhemmalla PCIe 3.0 liitännällä ihan yhtä hyvin. Ero suorituskyvyssä TechGurun testeissä 15 pelin keskiarvona oli vaan 2%, eli käytännössä ero on häviävän pieni ja se melkein menee jopa virhemarginaalin sisään. Toisin sanottuna tämän RTX 3080 tai minkä tahansa muunkin näistä RTX 3000-sarjan näytönohjaamista voi ostaa ihan hyvillä mielin huolehtimatta siitä, että riittääkö omassa emolevyssä löytyvä PCIe 3.0. Tähän astiset testikortit kaikki on Nvidian omia Founders Edition-kortteja. Founders Edition ei kuitenkaan enää ole samanlainen kuin ennen, eli se on pyrkinyt kehittämään itseään parempaan suuntaan. Ja nykyisin Founders Edition on ihan täysin custom-kortti, eli piirilevy on Nvidian suunnittelema oma piirilevy, ja siihen vielä erillinen jäähdytin on myöskin ihan täysin Nvidian oma suunnittelema. Eli tämä näytönohjaan tulee kilpailemaan muiden jäähdytinvalmistajien mallien kanssa. Jatkossa tällä videolla me käytän lyhennettä FE, kun me puhun Founders Edition-kortista. Founders Editionin jäähdytysratkaisu on hyvin mielenkiintoinen, eli siellä on takana yksi tuuletin, joka ottaa alhaalta ilmaa sisään ja puhaltaa takapaneelista ulos. Etumainen tuuletin puolestaan ottaa ilmaa alhaalta päin ja puhaltaa sen suoraan ylöspäin kotelon sisälle, jonka jälkeen todennäköisesti, jos sulla on kotelossa takana ulosotto. Toivottavasti sulla on siellä joku tuuletin, joka puhaltaa sen kotelosta ulos, koska muuten se jää sinne kotelon sisälle leijailemaan. Tätä tuuletin ratkaisua ollaan kritisoitu siten, että sen uskotaan nostamaan prosessorin lämpötiloja, mutta Nvidian mukaan tämä ei olisi ongelma. Suositus koko virtalähteelle Nvidialla on 750 wattia tälle kortille, mutta 650 wattinen riittää tehonkulutusmittausten mukaan. Jos sulla ei ole koneessa mitään tehoa kuluttavaa prosessoria siellä taustalla jylläämässä, Intel, joten se todennäköisesti riittää se 650 wattinen aivan mainiosti. FE-malli tarvitsee uudenlaisen virtakaapelin, joka on 12-pinninen, ja tämän näytönohjelman mukana tulee siis adapteri, jolla kahdesta perinteisemmästä 8-pinnisestä saadaan tehtyä tämmöinen 12-pinnin kaapeli. Kannattaa kuitenkin pitää mielessä, että jos nämä kaksi 8-pinnistä liitäntää tulee samasta kaapelista virtalähteestä, se ei ole suositeltavaa. Eli on suositeltavaa olla kaksi erillistä johtoa, jotka tulee virtalähteestä, ja molemmista kytketään sitten 8-pinniset liitännät tähän adapteriin, ja se adapteri sitten puolestaan suoraan näytönohjaimeen. Näin välttyy kaikilta ongelmilta. Jos ei puolestaan ole suunnittelemassa hankkimaan jonkun muun jäähdytinvalmistajan jäähdyttimen, niin silloin riittää ihan perus tämmöinen 8-pinniset kaapelit, eli näissä muiden valmistajien jäähyissä on 2 tai 3 8-pinnistä liitäntää. Mutta nyt ollaan tarpeeksi höpötelty spekseistä, mennään niihin testituloksiin pidemmittä puhetta. RTX 3080 on täydellinen kortti 1440p 144fps pelaamiseen. TOMS Hardwaren testeissä 1440p resoluutiolla ultra-asetuksilla 9 pelin keskiarvoksi tuli 151,9 ruutua sekunnissa, joten se sopii oikein mainiosti 144Hz näytölle. Kuten voitte katsoa tuota graafia tuossa, niin se on huomattavasti korkeampi nuo lukemat 9 pelin keskiarvona kuin esimerkiksi 2080Ti:ssä tai Titan RTX:ssä, tai oikeastaan missään näissä näytönohjaimissa, mitä täällä testataan. Asetukset kun tiputtaa vielä mediumille, niin saadaan myös 165Hz ja 240Hz näytteen omistajille hyvät ruudunpäivitysnopeudet, eli
Tällöin keskiarvo on 197,3 ruutua sekunnissa, ja tämä on todella kova lukema. Vain graafisesti raskaammat pelit, kuten esimerkiksi Borderlands 3, jää alle tämän 144 ruudun sekuntinopeuden. Myös niissä kuitenkin päästään todella korkeisiin lukemiin, eli esimerkiksi just näette Borderlands 3 Ultra-asetukset 112 ruutua sekunnissa. Oikein riittävä tarinapeli. On kuitenkin tärkeää huomata, että aiemman sukupolven kuningas RTX 2080 Ti jää aivan täysin 3080 jalkoihin. Kun katsotaan tätä 9 pelin keskiarvoa, RTX 3080 on 24% tehokkaampi kuin RTX 2080 Ti, ja tämä on todella merkittävä ero. Mutta kun nostetaan resoluutio 4K:hon, jää 2080 Ti entisestään pahemmin jälkeen. 4K-resoluutiolla ero on nimittäin 32% 9 pelin keskiarvona jälleen Ultrilla, mutta tällä kertaa 4K-resoluutio. Näihin 9 peliin kuuluu esimerkiksi Red Dead Redemption 2, Metro Exodus ja Borderlands 3. Mie laitan tämän videon tietoihin linkit näihin sivustoihin, mistä mie kattelin näitä tuloksia, jotta voitte käydä itsekin kattelemassa, jos te haluatte katsoa joku pelikohtaisia tuloksia. Täältä löytyy esimerkiksi 9 peliä. Sitten PC Gamerilla on kanssa omat testit, heillä oli ainakin 6 peliä. Sitten on Tech Power Up, jolla on kanssa omat pelit, mitä on käytetty testeissä. Näitä kolmea sivustoa käyttämällä varmasti löytyy kaikki tämmöiset graafisesti raskaat pelit, joita se voisit mahdollisesti haluta nähdä. Ja siellä on myös joukossa joitakin vähemmänkin graafisesti raskaita pelejä. Puhutaan vielä lisää vähän 4K-resoluutiosta ja tästä näytönohjaimesta. RTX 3080 on Thomas Hartwaren testeissä ensimmäinen näytönohjaaja koskaan, joka on pystynyt pitämään kaikissa näissä testatussa peleissä yli 60 ruudun keskiarvonopeuden. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että tämä kortti on todellakin jo oikein hyvä vaihtoehto 4K-pelaamiseen, ja todennäköisesti RTX 3090 tulee olemaan vielä huomattavasti parempi, joten nyt lopultakin on niille 4K-näytön omistavillekin vähän nannaa tarjolla. Tuo muuten kuulostaa oikein typerältä, nannaa tarjolla. Full HD-pelaamiseen RTX 3080 on vähän siinä rajoilla, että onko se overkilli vai ei, koska niin kuin näette tässä graafista, 186 ruutua sekunnissa ultralla Full HD-asetuksella 9 pelin keskiarvona. Eli todellakin on hyvin suorituskykyinen kortti tämä, mutta ne erot alkaa pienentymään noihin aiempiin kortteihin. Ja kun otetaan huomioon, että näissä graafeissa on nimenomaan testattu näitä graafisesti kaikista raskaimpia pelejä, ja näissä peleissä saadaan Full HD:lla melkein 200 ruutua sekunnissa, niin se herättää jo sen kysymyksen, että onko siinä oikeastaan mitään järkeä. Nyt jokainen 240Hz näytön omistava, joka katsoo tätä videota, on siellä sillä tavalla. Mutta, ei ole edes 240fps, ei riitä. Niin siinä vaiheessa sitten tiputtakaa vähän asetuksia vielä mediumille, niin sit saadaan 225 ruutua sekunnissa. Ja tässä vaiheessa aletaan olla nimenomaan siinä pisteessä Full HD-resoluutiolla, että kaikki muut osat on se pullonkaula, ei näytönohjain. Minä haluaisin ottaa vielä puheeksi RTX 3080 GTA V:ssä, mikä oli aika mielenkiintoinen, eli siinä on jo vanha peli, mutta se on edelleen graafisesti oikein näyttävä peli ja suhteellisen raskas peli, ei toki enää ihan nykystandardeilla, mutta kuitenkin. Eli 1440p ja Full HD:llä ei juurikaan näe eroa esimerkiksi 1080 ja 3080 välillä, eli ero on vajaa 6 ruutua sekunnissa, ja vasta 4K:lla nähdään jonkinlaista eroa. Joten jos haluat pelata jotain vanhempia pelejä RTX 3080, niin A, ne todellakin tulee pyörimään erittäin hyvin, ja B, se pullonkaula tulee olemaan ehdottomasti joko pelimoottori tai prosessori näytönohjaimen sijaan. Resoluutio ja kuva-asetukset ei ole kaikki kaikessa siinä, miten peli kuitenkin pyörii, koska tähän vaikuttaa muun muassa kaksi erillistä tekijää, kuten säteen seuranta ja DLSS 2.0. Ensimmäinen näistä, eli säteenseuranta, pudottaa suorituskykyä aika dramaattisesti, mutta jälkimmäinen puolestaan nostaa suorituskykyä yhtä lailla dramaattisesti. DLSS 2.0 on siis ominaisuus, joka hyödyntää tekoälyä. Ensin peli siis renderöidään pienemmällä resoluutiolla, ja sitten Nvidian RTX-näytönohjelmissa olevat Tensor-ytimet pääsee vauhtiin, eli niille on tekoälyn toimesta opetettu, että miten se pitäisi se peli renderöidä, jotta se näyttää yhtä hyvältä kuin 4K, käyttämättä läheskään yhtä paljon suorituskykyä. Tällä saadaan siis 4K-resoluutiolla pelattua hyvin pelejä sillä tavalla, että suorituskyky ei kärsi, ja mikä parasta, nämä kaksi ominaisuutta toimii yhdessä aivan mainiosti. Mutta vaan tietyissä peleissä, eli tämä DLSS 2.0 ei löydy tällä hetkellä kovinkaan monesta pelistä. Tech Power Upilla oli erittäin hyvä graafi tähän näin. Tässä on Remedyn Control-peli.
1440p-resoluutiolla. Ilman RTX, eli säteenseurantaa, 93,8 ruutua sekunnissa. Sitten laitetaan säteenseuranta päälle, 55,7 ruutua sekunnissa. Todella iso tiputus ruudunpäivitysnopeudessa. Mutta sitten laitetaan DLSS 2.0 päälle säteenseurannan kanssa ja simsalabim 92,7 ruutua sekunnissa. Eli ollaan palattu takaisin sille tasolle, mitä se suorituskyky oli ennen säteenseurantaa. Tää on todella merkittävä. Lämpötilat FE:llä oli oikein mainiot ja minusta tuli näköjään puoliksi italialainen tässä, kun rupesin selittämään lämpötiloista. Mutta kuitenkin, Toms Hartwaren testeissä lämpötila maksimi oli 72 astetta ja keskiarvo 70 astetta. Eli on todella alaset lukemat tämmöiselle tehonkulutuskortille. Lisäksi tämä saavutettiin kaikista huippumalleista alhaisimmalla tuuletin nopeudella. Se on myös erittäin merkittävä. Tehonkulutus RTX 3080, siis pelkällä näytönohjaimella, oli 334 wattia, joka on todella korkea lukema. Sitten kun mennään Furmarkkiin ja tuuletin nopeuksiin, niin RTX 3080 FE löytyy täältä graafin yläpäästä, eli paremmasta päästä, koska mitä lyhyempi palkki, sen parempi, sitä alhaisempi tuuletin nopeus. 1656 kierrosta minuutissa oli täydessä rasituksessa näiden tuulettimien nopeus. Sitten kun katsotaan, mistä RTX 2080 Ti löytyy, se löytyy aika lailla keskeltä 2228 kierrosta minuutissa, joka on huomattavasti korkeampi kuin 3080. Siitä huolimatta, että 3080 kuluttaa huomattavasti enemmän tehoa kuin RTX 2080 Ti. Ja tässä näkyy se, että tämä on Nvidialta nimenomaan custom-kortti custom-jäähyllä, eikä semmoinen perustason Founders Edition-kortti, joka on siis semmoinen peruspiirilevy ja siihen semmoinen jäähy päälle. Joten lopputulema näistä korteista on se, että Full HD:lle tätä korttia voi toki suositella ja ostaa, mutta mieluummin minä hankkisin kuitenkin tämän kortin nimenomaan 1440p ja 4K-pelaamiseen. 740 euron lähtöhinta on siis kova itsessään, mutta tässä pitää kuitenkin ottaa huomioon, että tämä suorituskyky on huomattavasti korkeampi kuin 2080 Ti, joka oli 1300-1400 euron näytönohjain. Ja tällä 3080 saadaan siis parempi suorituskyky puoleen hintaan. Se on merkittävä. RTX 3080 on siis oikein hyvä valinta, jos vaan onnistuu valittamaan oikein hyvän jäähdyttimen, eikä tee niin kuin minä, eli ostaa RX 5700 XT ja siihen sitten Asuksen tuffin jäähyn, koska Asushan on oikein laadukas merkki ja eihän heillä nyt mitenkään huonoja jäähdyttimiä oikein voi olla. Mutta toisin oli, eli minun näytönohjaani on erittäin surkea jäähdytykseltään ja Asus, sinä olet valitettavasti menettänyt yhden asiakkaan sen puolesta. Tsekataan tässä vielä videon lopussa kaikki 5 minuuttia sitten myyntiin tulleet RTX 3080 mallit, mitkä on tällä hetkellä saatavilla Jimsillä. Niitä on yhteensä 20 kappaletta. Minä kerron niistä lyhyesti. Me on laittanut nämä hintajärjestykseen, eli ensimmäisenä on Asuksen nimenomainen Tuffi jäähdytin, joka on siis totta kai ihan täysin erilainen kuin mitä mulla on koneessa, mutta 739 euroa on siis hinta halvimmalla versiolla tällä hetkellä. Ja jos me päivitän sivuun, niin tänne pitäisi tulla kohta, että kaikki nämä mallit on myyty, koska näillä on todella kova kysyntä. Itse asiassa perun sanani oli huono valinta itse asiassa päivittää sivut, koska Jimsin sivut on selvästikin varmaan jopa kaatunut siitä, että kaikki on tullut tänne ja yrittänyt saada ostettua noita malleja. Mutta sitten on Gigabytein RTX Eagle-versio, joka on siis OC, 749 euroa. Ja katsotaan, saadaanko myös auki näitä. Olisi pitänyt tehdä tämä 5 minuuttia aiemmin. Joten joudutaan tyytymään siihen, miltä tuo kuva näyttää tuossa. Eli kolme jäähdytintä on oikeastaan semmoinen trendi näissä näytönohjaimissa. Ja ensimmäinen semmoinen malli, mikä näyttää oikeasti hyvältä, niin on oikeastaan varmaan Palitin malli. Sekin on vähän tommoinen gamer-malli. Mutta nämä hinnat todella nopeasti nousee 800 euroon. Joten mie veikkaan, että nämä ensimmäiset halvimmat mallit on semmoisia karvalakkimalleja, vaikka niissäkin kolme jäähdytintä. Ja ne on vähän semmoisia ostoksia, että mutta sehän nähdään siis myöhemmin. Minä en millään tavalla perusta näitä mihinkään faktatietoon. Tämä on ihan vaan mututuntumaa. Älkää ottako tätä faktana. Sitten tätä kuitenkin löytyy laadukkaampia malleja, esimerkiksi Gigabytein Gaming OC, joka on ollut perinteisesti esimerkiksi RX-näytönohjaimissa erittäin hyvä. Palitilla ja Gainwardilla on ollut kaksi ainakin mallia tähän mennessä. Ja sitten on PNYn XLR8 ja sitten löytyy näköjään varmaan OC-versio. Nimi on XLR8 Gaming Epic X RGB Triple Fan Edition. Ja minä kun valitan, että joku 3-4-5-sananen lause tai mallinimi on pitkä. Oikeesti. BNU GeForce RTX 3080 XLR8 Gaming Epic X RGB Triple Edition.
Triple Fan Edition. Se on niin pitkä nimi, että me en edes osaa lausua sitä loppuun kokonaan. Ja jos tämä tulee jossakin kasuaalissa keskustelussa ilmi, joku kysyy, että hei, mikäs näytönohjaana sulla? Mulla on tämmönen PNYn GeForce RTX 3080 XLR8 Gaming Epic X RGB Triple Fan Edition tuuletin. Ja se toinen on vaan silleen, että... Okei. Siis en ymmärrä. Sitten alkaa olla näitä huippumalleja, eli Gaming X Trio MSI:ltä, EVGA:n XX, EVGA:n XC3:sta, XE3:sta muutama eri versiokin näköjään. Sama jäähdytin, mutta varmaankin kellotaajuuksissa on eroja. Sitten löytyy Asuksen ROG Strix. Mie en muuten ROG Strixin ulkonäöstä kyllä oikeastaan tykkää. Minun harmittaa, kun me saan näitä auki nyt tässä. Uusi Strix ei ole minun mielestä mitenkään kovin hienon näköinen. Sitten kalleimpana mallina 949 euroa For the Win Edition 3 EVGA:lta. Tässä on todennäköisesti ainakin todella paljon näköjä RGB:tä, mutta sitten myöskin todennäköisesti kellotajuudet on todella korkeita, ylikellottu todella hyviä näin edespäin. Mutta tässä oli minun versio kaikista näistä testituloksista RTX 3080-seltä. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, onko teillä jotakin suosituksia tai parannuksia tälle videolle, jotta me voin parantaa näitä videoita seuraavia näitä Nvidian näytönohjelmia varten. Että onko jotakin juttuja, mitä olisitte halunnut mieluummin nähdä, onko tässä jotakin turhia juttuja tai muuta samankaltaista. Kiitos kun katsot videon, tykkää, kommentoi ja harkitsepa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!